tuli just tallille. Ja mä ostin tämmösen kivan kypäräpidikkimen. Ajattelin mennä maastoon tänään Maiken kanssa ja laittaa sen mun kypärä ja sitten kuvata vähän video tällä GoPro-kameralla meidän maastoreissusta. Sitten tulee varmaan tosi kiva. Toivottavasti täällä ainakin tällä hetkellä näyttää ihan semi-ok tämän sää, mutta saa nähdä. Toivottavasti ei sata tai ala tuulee liikaa, koska sitten voi olla meno vähän kurjempaa. Mutta tämä on nyt tässä talliin. Mä tulin just autolla tähän tallin pihaan ja Maikki on siellä jo odottamassa karsinassa syömässä heiniänsä. Ja tästä tämä iltapäiväreissu sitten lähtee. Thank you.
Se oli kiva ratsastus. 1,5 tuntia oltiin ja laukattiin tosi paljon. Aika kovaakin. Maikki oli tosi kiltisti. Vähän se säpsyi jotain asioita, mutta kokonaisuus ihan hyvä. Laitas laitetaan sähköt pois. Tule! Ahne paskattuu. Kaunis ilta. Eikö muuten satanut? Yes. Tuli vähän kuuma kyllä tässä softshell takissa, mutta parempi kuuma kuin kylmä. Hei, älä nyt!